Terve! Mun nimi on Joonas ja mä oon Telian ja OnePlusan laitelähettiläs. Ja tällä kertaa käsittelyssä on nämä OnePlusan ensimmäiset täysin langattomat nappikuulokkeet, eli OnePlus Budsit. Isoin kilpailuetu vastaavanlaisiin langattomiin nappikuulokkeisiin on tämä 30 tunnin kuunteluaika näillä. Eli tosiaan per korvanappi on 7 tunnin kuunteluaika näiden akulla, mutta sitten kun laittaa lataukseen tänne koteloon, niin se on yhteensä se 30 tuntia, mitä tämän kotelon kanssa saa kuunteluaikaa ilman, että tarvii laittaa virtapiuhan kiinni. Ja nämäkin tukee tätä OnePlusan laitteelle ominaista Warp Chargea, eli pikalatausta. Eli 10 minuutissa saat 10 tuntia kuunteluaikaa, kun pidät sitä seinässä kiinni. Ja tosiaan, jos on sekä kuulokkeet että kotelo 0%, niin noin 80 minuuttia, niin kaikkien pitäisi olla siinä täydessä mehussa. Jos tarvii pikaista virtaa näihin nappeihin ja ei ole pääsyä tuohon virtapistokkeeseen, niin kun pitää 10 minuuttia korvanappeja täällä kotelossa latauksessa, niin se takaa sitten 100 minuuttia kuunteluaikaa tälle korvanapille. Täyden korvanapin latauksen tässä kotelossa ilman, että se on seinään laitettu kiinni, niin on noin tunti latausaikaa. Esimerkiksi OnePlusan laitteissa on tämmöinen pikaparitusominaisuus tämän kotelon avaamisen myötä, eli ei tarvitse mennä sinne Bluetooth-asetuksien kautta parittaa näitä kuulokkeita. Se on tosi kätevää, jos omistaa OnePlusan puhelimen, esimerkiksi tämä OnePlus 8T, siitä video myöhemmin. Mutta tosiaan, kun avaa tämän kotelon, niin napit on täällä sisällä magneeteilla kiinni. Ei tipu. Kotelon design on kivan pyöreä. Sopii hyvin tähän pieneen kolikkotaskuun, mikä farkuista löytyy. OnePlusa on tehnyt tietoisen valinnan sekä muotoilun että näiden nimien osalta, että on lähdetty kilpailemaan tietyssä kategoriassa muiden valmistajien kanssa. Eli tosiaan nämä on kovamuovinen designi, ja tämä on tämmöinen half in-ear muotoilu, eli ne ei mene täysin tuonne korvakäytävän sisälle. Tämän muotoilun osalta ne ei ole täysin sulkevat, vaan ne päästää hieman sitä ulkopuolista ääntä sitten sisään. Eli en suosittele käyttää ihan tämmöisissä meluisissa ympäristöissä näitä kuulokkeita, koska sitten joutuu nostamaan äänenvoimakkuutta ehkä vähän epämiellyttävälle tasolle, jos haluaa saada siitä musiikin kuuntelusta tai podcastien kuuntelusta hyvän äänen irti. Koska nämä kuulokkeet on täys kovamuoviset, niin tämän tyyppiset kuulokkeet ei sovi minun korvaan, eli nämä tippuu aika helposti, ja sen takia onkin suosinut aina tämmöisiä silikonitappikuulokkeita. Jos tehdään tämmöinen pikainen testi. No niin, nyt tipahti. Mutta tämä on tämmöinen tietoinen valinta, että suurimmalla osalla ihmisistä on sen tyyppinen korva, että tämä pysyy heillä sitten päässä. Mutta itse en valitettavasti kuulu tähän korvatyyppiin. Vaikka nämä kuulokkeet ei istu omaan korvaan niin hyvin kuin muilla, niin silti tykkään tästä äänimaailmasta, mitä nämä tuottaa. Ja voi vaan olettaa, että niillä, keillä se istuu paremmin, niin se tiiveyskin on parempi, mikä sitten takaa vieläkin paremman äänimaailman. Koska tämän tyyppinen muotoilu on yllättävän yleinen eri valmistajien keskuudessa, niin se on yksi syy, minkä takia valitsin nämä Nord Blue-värit. Eli muilla isoilla valmistajilla ei ole tämän sävyisiä korvanappeja, ja tämän avulla haluan sitten niin kuin erottua siitä muusta massasta. Eli haluan tämmöisen brand awarenessin kautta tuoda esille, että minulla on OnePlusan nappikuulokkeet. Koska muotoilun avulla sitä erottuvuustekijää ei saada, niin sitten väri on hyvä toinen keino tuoda esille se, että minkä valmistajan kuulokkeita käytät. Ja itse laitelähettiläänä haluan levittää tätä OnePlusan ilosanomaa. Ja toinen syy, minkä takia valitsin tämän Nord Blue-sävyn, on se, että jos tai kun nämä minulta tippuu korvista ja oli sitten kesä tai talvi, niin tämä Nord Blue-sävy pomppaa esiin tuolta luonnosta. Mutta
näissä on myös semmoinenkin ominaisuus, että kun sinulla on tämä lähiyhteys näihin kuulokkeisiin olemassa puhelimen kautta, niin sä voit tuolta apin kautta valita sen, että ne soittaa ääntä näistä kuulokkeista ja sen äänen avulla pystyt sitten suunnistamaan ja löytämään sen tippuneen kuulokkeen. Otetaan tähän väliin testi. Ja nyt annan tehtävän jollekulle toiselle piilottaa tämän korvanapin semmoiseen paikkaan, että minä en tiedä missä se on. Minä käännän vielä tämän kameran näytön, että en näe tuosta näytöstä, että minne tämä henkilö menee piilottaan tämän. Ja ole hyvä, ootko valmis? Joo. Okei, laitetaan ääni soimaan. Hirveä määrä lintuja nyt yhtäkkiä. Haittaa vähän etsimistä tommoset mellakoivat linnut. Nyt pitää vähän auttaa, mä en kyllä löydä. Tuonne päin. Nyt mä kuulen sen. Ai, tuolla. Löytyy. Ensimmäinen piilottaja oli yllättävän hyvä, tai sitten minä olin erittäin huono etsimään. Sekin on ehkä se todennäköinen tulos tässä. Mutta tosiaan, nyt on tosiaan toisen henkilön vuoro, ettei luoteta vain ja ainoastaan yhteen tulokseen. Eli nyt taas ollaan maastolenkillä, korvanappi tippuu. Mene piilottamaan. Käännetään vielä näyttö. Hetkinen. Nyt kuuluu. Ja siellähän se on. No niin. Haha. Toisella kertaa löytyy paljon paremmin. Ehkä jos tätä tekee tarpeeksi usein, niin sitä paranee sitten siinä. Omasta mielestä se ääni voisi olla vielä kovempi kuin mitä ne nytten tuottaa. En tiedä, onko se raudan puolesta mahdollista nostaa sitä äänenvoimakkuutta softapäivityksen avulla. Nimittäin nyttenkin, kun oltiin luonnon keskellä, niin tietyissä tilanteissa oli hieman hankaluuksia löytää sitä kuuloketta. Mutta mitä on tehnyt myös testejä sisällä, että on antanut lasten piilotella näitä kuulokkeita ympäri asuntoa, niin näissä tilanteissa, missä ollaan vähän hiljaisemmassa ympäristössä, niin näiden äänen mukaan on sitten paljon helpompi suunnistaa. Mutta jos ollaan vaikka jossain vilkkaan tien varrella ja siellä sitten yrität äänen perusteella etsiä, niin voi olla vähän hankalaa löytää sitten sitä, jos on muuta melua ympärillä, niin sen takia toivoisin, että sitä äänenvoimakkuutta voisi yrittää nostaa. Ja näistähän löytyy tämä ENC-ominaisuus. Ja tämä tarkoittaa tätä Environmental Noise Cancellation. Eli tätä ei kannata sekoittaa ANC:n kanssa, mikä on taas Active Noise Cancellation. Sitä ominaisuutta tästä ei löydy. Eli ei ole vastameluominaisuutta näissä, vaan ENC. Ei ANC. Niin se, mitä tämä ENC tekee, on se, että jos sulla on videopuhelu tai puhelu, niin se ympärillä oleva melu suodatetaan pois ja se päästäisi läpi vaan sun puheäänen. OnePlus Buxeilla. No, toivotaan, että kuuluu jotain. Ja OnePlus 8T puhelimen väliin. Puheesta saa selvää ja taustamelut on suodatettu pois. Näiden Budsien ominaisuuksia ohjataan näistä tämmöisistä CD-kuvio-kosketuspinnoista, mitkä löytyy tästä. Ja tosiaan tässä on vaan tämmöinen double tap, eli kaksoisnäpäytys tai pohjassapito-toiminnot. Eli tosiaan kun painaa kaksi kertaa, niin se tekee halutun toiminnon. Ja defaulttina, eli oletuksena, tässä on seuraava kappale, kun double tappaa jompaa kumpaa kuuloketta. OnePlusan puhelimien kautta tätä pystyy suoraan customoida, eli pystyy vaikka valitsemaan, että taaksepäin, pause, play ynnä muuta. Ja itse onkin tuohon vasempaan korvanappiin tehnyt sen muutoksen, että siitä tulee pause ja play, ja sitten taas oikea korvanappi on tämä seuraava kappale. Tällä hetkellä näitä toimintoja pystyy muokkaamaan vain ainoastaan OnePlusan puhelimilla, mutta
OnePlus on tekemässä sovellusta sekä muille Android-laitteille että Applen laitteille, minkä kautta sitten näitä toiminnallisuuksia pystyy muokkaamaan. Viimeisimpien tietojen mukaan julkaisut näille sovelluksille on ensi vuoden alkuun. Näistä batseista löytyy myös tosi kätevä ominaisuus, että kun oot vaikka lenkillä nää napit päässä ja törmäät vaikka kaveriin ja haluat jutella, kun ottaa toisen napin pois korvasta, laitat vaikka napin taskuun tai pidät kädessä, niin se musiikki menee pauselle täällä toisessa korvassa. Voit jutella siinä ja niitä näitä ja sitten taas kun homma on ohi, sanot kaverille moi moi, laitat toisen napin korvaan takaisin, niin musiikki jatkuu automaattisesti. Mutta entä jos sä haluatkin jatkaa musiikin kuuntelua vaan toisella korvalla? Ei hätää. Laitetaan toinen nappi taskuun ja aktivoidaan kuulokkeet painamalla kahdesti. Musiikki jatkuu vain täällä napissa. Nyt voit jatkaa menojas yhden napin kanssa. OnePlus Buds on erittäin hyvät täysin langattomat nappikuulokkeet heille, keiden korvaan se sopii. Eli suosittelen testaamaan, että onko tämmöiset kovamuoviset korvanapit sopivat sinun korville ennen kuin ostat. Tämä on erittäin aggressiivinen veto semmoiseen kategoriaan, missä on muita kilpailijoita, mutta näillä on erittäin houkutteleva hintalaatusuhde.